Hyvää iltapäivää. Pieni tieto isku tosiaan hoitoon liittyvistä infektioista ja mikrobilääkeresistenssistä, mitä tällä rintamalla nyt niin kuin tapahtuu. Ja tosiaan niin kuin sanottu, uusi tartuntatautilaki on tullut voimaan maaliskuun alusta. Sitä lakia valmisteltiin 6 vuotta ja vihdoin se saatiin. Ja mä nyt kerron tosiaan toisin kuin tuossa otsikossa on, niin tätä lakipohjaa, mitä tässä tosiaan on tullut kuvaan mukaan, koska se kuitenkin aika kiinteästi liittyy tuohon mun varsinaiseen otsikkoon. Eli tämä uusi laki tuo sillä lailla uutta, että näitä hoitoon liittyvien infektioiden torjuntavelvoitteita on tullut myös sitten sosiaalihuollon puolelle. Eli tosiaan siellä toimintayksiköissä pitäisi tosiaan torjua suunnitelmallisesti infektioita ja kiinnittää huomiota mikrobilääkkeiden käyttöön, jotta nämä resistenssiongelmat ei pahenisi. Ja samoin sitten jos jotain vakavia, hyvinkin resistenttejä mikrobeja havaitaan, niin niistä tulisi sitten tosiaan ilmoittaa THL:n ja sairaanhoitopiirin tartuntataudista vastaaville lääkäreille. Tästä vielä lisää myöhemmin. Samoin sitten työnantajalle on tullut velvoitteita, eli työnantaja on vaadittava, jos tietyissä työtehtävissä työskentelevät, niin pitäisi osoittaa selvitys siitä, että ei sairasta hengitystietuberkuloosia, ja tätä seulontaa kohteena on työntekijät ja myös sitten työharjoituksessa olevat, jos nämä henkilöt on oleskellut pitempiä tai toistettuja aikoja maissa, joissa tuberkuloosi on yleinen. Eli tämä tapahtuu sitten työhöntulotarkastuksessa haastattelun ja röntgenkuvan avulla tämä tuberkuloosin pois sulku. Samoin sitten työnantajan tulee siis varmistaa, että työntekijöillä sekä harjoittelija on asianmukainen rokotesuoja, jos työskennellään riskiryhmien parissa. Ja tähän kuuluu muun muassa ikääntyvät ja näitä rokotteita on muun muassa influenssarokotus. Mutta erikoissairaanhoidon puolella sitten tulee kuvaan mukaan tuhkarokko ja vesirokkokin. Sitten tähän lain rinnalle sitten vajaan 2 viikon sisään tuli sitten mukaan myös asetuksia, joissa sitten tosiaan tuodaan esille erilaisia velvoitteita antaa tietoa THL:n ja sairaanhoitopiirin ja erilaisia velvoitteita osallistua erilaisiin kartoituksiin ja selvityksiin. Ja tosiaan niin kuin tämä uusi asia on tosiaan, että ei puhuta sairaalainfektioista, vaan puhutaan hoitoon liittyvistä infektioista. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin sekä sosiaali- ja terveydenhuolto molemmat tässä kuvassa mukana. Aiemmin ei näitä toimintoyksikköjä ole lainkaan mainita heidän niin kuin roolia tässä verkostossa, eikä myöskään tätä toimintayksikön johtoa. Ja luonnollisesti välttämättä kaikkialla ei ole sitten tätä osaamista tältä infektion torjuntapuolelta, niin sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin tulisi käyttää apuna asiantuntijoita, joita löytyy nyt sitten tosiaan sairaanhoitopiirien kuntayhtymien infektiotiimit tässä tämän kuvaan mukaan, mutta sieltä sitä apua saa. Ja samoin sitten tämä, mitä aktiviteetteja tehdään, niin ne pitäisi olla sitten tosiaan sovitettu mukaan siinä, mitä alueellisesti tehdään ja valtakunnallisesti tehdään. Että tämäkin on tässä laissa tuotu esille, ja THL on oikeus pitää näistä tiedoista rekisteriä, samoin sairaanhoitopiirien kuntayhtymillä. Ja tuossa mä viittasinkin jo aikaisemmin tähän, että tosiaan tämmöisestä epidemiasta jo epäilyvaiheessa, jos jotain vakavaa havaitaan tai hyvinkin resistenttejä pöpöjä, niin näistä tulisi olla yhteydessä sitten sairaanhoitopiiri ja THL:ään. Ja tosiaan näitä velvoitteita antaa tietoa tai osallistua selvityksiin, niin ne ei koske pelkästään sairaaloita, vaan myös sitten tosiaan sekä terveyden ja sosiaalihuollon toimintayksiköitä. Ja edelleen tämä on ihan vanha asia, eli sairaanhoitopiirin kuntayhtymät voi pitää näistä resistenteistä pöpöistä tämmöistä kantajarekisteriä mukaan lukien niin kuin MRSA. Tämä ei ole mitään uutta, nämä on ollut aikaisemminkin jo. Ja jos mä menen nyt näihin epidemia-epäilyihin ja mitä me on pohdittu, mitä tämä käytännössä voisi sitten merkitä, niin me on suunniteltu, että saataisiin tämmöinen verkkopohjainen ilmoitus- ja tiedonvaihtotyökalu, jossa sitten tosiaan näitä ongelmia vois varhain ilmoittaa sitten sairaanhoitopiirien ja THL, tartutaan varhain jo epäilyvaiheessa, jotta sitten nämä pikaiset selvitykset ja torjuntatoimet saataisiin käyntiin ja saataisiin niihin apua.
ja on mietitty, mitä ne voisi olla. Ne voisi olla tosiaan tämmöisiä hyvinkin resistenttejä pöpöjä tai hyvin vakavia tai kuolemaan johtavia tai sitten hoitovälineisiin liittyviä ja mukaan lukien sitten tuberkuloosi tai sitten tämmöinen osaston yksikön sulku hankalan hengitystieinfektioita tai ripuliepidemian vuoksi. Mutta tämä on tosiaan niin kuin suunnitteluvaiheessa. No sitten mennään tähän raihin, että miten raita voitaisiin käyttää sitten, kun täällä on tullut näitä uusia velvoitteita, niin me on jo tuossa 2011 tietojen osalta tehty analyysiä ja tiedetään tosiaan, niin kuin sanottu, niin siellä on ihan tämän alueen tietoa, eli 16% on meni näitä mikrobilääkkeitä ja metenaminiista ja trimetoprimi oli niistä tavallisimpia ja on virtsatieinfektioita, haavainfektioita ja keuhkokuumeita. Eli jos näitä velvoitteita ajatellaan, niin raista näitä tietoja tavallaan löytyisi. Tosiaan niin kuin sanottu, niin toi metenaminihan on tavallisin mikrobilääke, mutta sehän ei ole ihan varsinainen antibiootti, että tosiaan kaikeksi onneksi nämä tämmöiset laajempikirjoset, kuten kinolonit, fluorokinolonit, on harvinaisempia, mutta tosiaan niin kuin raista löytyy tosiaan tietoa sitten tosiaan muistakin kuin virtsatieinfektioista, haavainfektioista, hengitystieinfektioista, difficilestä ja jopa näistä resistenteistä pöpöistä. Eli tässä nyt sitten tosiaan, jos rain olemassaolo jatkuu, niin nämä sairaanhoitopiirit tai maakunnat, mitä ne nyt sitten tulevaisuudessa tuleekin olemaan, niin voisi ajatella, että tosiaan näitä raitietoja voisi tässä näissä velvoitteissa hyödyntää. Ja tällä hetkellä mä olen ymmärtänyt, että tämmöinen nykyinen RAI-mittari on tämä asiakkaiden influenssarokotekattavuus, mutta tuommoisia uusia voisi olla sitten mikrobilääkke käyttöprosentti esimerkiksi asiakkailla tai sitten tämä metenaminin käyttö ihan erikseen, samoin kuin minkä verran näitä virtsatieinfektioita esiintyy, että tästä nyt sitten voidaan keskustella. Mutta et niin kuin sanottu, niin paljon on sairaanhoitopiirejä, jossa tosiaan niin kuin sanottu, näitä palveluntuottajat kaikki osallistuu raihin. Tiedän, että on sairaanhoitopiirejä, jos kukaan ei osallistu, mutta siltä osin kun osallistuu, niin tämä olisi kyllä mun mielestä aivan oiva työkalu tähän. Ja no sitten jos mennään vielä eteenpäin, niin pääasiallisesti meidän toimintahan on kohdistunut akuuttisairaaloihin tähän saakka. Et meillä on tämmöistä jatkuvaa seurantaa erityyppisissä infektioissa ja kun tämä laki nyt tosiaan tullut voimaan, niin varmasti tämä osallistuvien sairaaloiden määrä tulee lisääntymään. Me on tehty sitten tämmöisiä kertaluontoisia kartoituksia vuonna 2005 ensimmäisen kerran ja nyt ihan tuossa viimeksi marraskuussa ja näihin on osallistunut nyt viime kerralla ja sitä edellisellä kerralla kaikki Suomen julkiset akuuttisairaalat, jotka tutkimukseen on ollut kutsuttuna. Mutta sitten kun mennään tänne pitkäaikaishoitopuolelle, niin on ollut vähemmän aktiviteetteja. Me on osallistuttu tämmöisiin Euroopan projekteihin, joissa tosiaan niitä on ollut tässä 4 kappaletta. Ensimmäinen 2009 keväällä ja sitten tosiaan viimeksi 2013. Ja näissä on katsottu antibiootteja, että meneekö hoitoon tai ennaltaehkäisyyn ja sitten mistä syystä. Samoin on katsottu erityyppisiä infektioita. Näihin on osattu muutamia laitoksia 3 eri sairaanhoitopiiristä, mutta nämä on ollut tämmöisiä pilottiluontoisia, lähinnä kehitelty tätä työkalua näiden puitteissa. Mutta jotain saatiin selville tosiaan jo tuossa ensimmäisessä kartoituksessa, eli Suomessa aika korkea toi pylväs, mitä tulee noihin mikrobilääkkeiden käyttöön, samaa luokkaa kuin Pohjois-Irlannissa, mutta lohduttavaa on, että toi punainen palkki tuolla on sitä metenaminia, eli ei ihan semmoista varsinaista antibioottia. Ja näitähän toistettiin tosiaan 3 kertaa ja tosiaan tuossa ylemmässä kuvassa nähdään näitä pylväitä, siellä on se metenamini mukana ja tuo alempi pylväs tosiaan se on poissa sieltä ja tosiaan tuo prosentti pyörii tuossa 10 molemmin puolin, mutta sitten kun näitä tutkimuksia toistettiin, näitä kartoituksia, niin tuntuu, että siellä oli vähän tämmöinen laskeva tendenssi, että olisiko ollut ihan tämän kartoituksen ansiota, kun tähän asiaan kiinnitettiin huomiota. Ja tosiaan tuossa nähdään tämä metenaminin osuus ja tuntuu, että siinäkin vähän laski. Tässä ei nyt ihan välttämättä kaikki ollut samoja paikkoja, mitkä oli mukana, mutta kuitenkin vähän jotain siellä tapahtui. No, mitäs nyt sitten tällä rintamalla, että tosiaan niin kuin sanottu, kehiteltiin noin pilottiprojektien puitteissa ja nyt on tulossa tämmöinen niin kutsuttu HALT-3 ja se tapahtuu nyt sitten tänä vuonna ja syys-marraskuun aikana. Ja
Ja tätä tullaan tekemään 5 vuoden välein vastaavasti kuin tuota akuuttisairaaloiden prevalenssitutkimusta. Ja ja tässä katsotaan näitä infektioiden esiintymistä ja minkä tyyppisiä infektioja, samoin tätä mikrobilääkkeiden käyttöä ja mihin sitä käytetään. Lisäksi kysytään laitosten taustatietoja, paljon on voimavaroja ja minkälaista infektion torjuntatoimintaa ja mikrobilääkepolitiikkaa siellä harrastetaan. Että tämä ei ole mikään ihan kevyt juttu, mutta todella niin kuin sanottu, näitä on vaan harvakseltaan. Ja me on niin kuin tuolla akuuttisairaalan puolella, niin näihin on hyvin aktiivisesti osallistuttu, että on tullut sellainen vaikutelma, että näistä voi aina jotain oppia. Eli nyt mä nyt teidät haastasin viimeksikin, kun näitä pilottiprojekteja on ollut, niin muutamia RAI-laitoksia niissä on ollut mukana, ja nyt lähinnä haastasin sen, että tähän osallistuttaisiin, ja tosiaan niin kuin sanottu, niin me tullaan järjestämään koulutusta sekä näille sairaanhoitopiirin infektiotiimeille että sitten osallistuville toimintayksiköille. Molemmat voi osallistua, ja varmasti sieltä sairaanhoitopiiristä infektiotiimit tulee auttamaan ja tukemaan tässä tutkimuksessa, että kun tämä ei tosiaan voi olla vähän hankalakin joidenkin osioiden osalta, että sieltä tulee apua. Eli mä nyt oikeastaan teidät haastasin tällä hetkellä, että olkaa yhteydessä sairaanhoitopiireihin. Saattaa olla, että sieltäkin tulee yhteydenotto teihin, ja me tullaan mainostamaan kyllä tätä tutkimuksen käynnistymistä meidän infektiouutisissa, ja näitä uutisia voidaan sitten tosiaan RAI-laitoksillekin tavallaan toimittaa, että pikkuhiljaa tänne sivulle tulee materiaalia, ja tosiaan pidetään tuossa ennen kuin tämä tutkimus käynnistyy, niin tuossa syksyn alussa tämmöinen webinaari, jota voi sitten kaikki etänä seurata, ja jota voi sitten tavallaan paikallisestikin tai alueellisesti sitten toistaa. Ja ihan lopuksi mä vielä muistuttaisin, en tiedä onko teidän silmiin pistänyt tämmöinen turvallisuusopas, joka tässä maaliskuussa tuli julki. Siellä puhutaan näistä paloasioista, muun muassa mitä täällä aikaisemmassa esityksessä tuli ilmi. Mutta täällä on myös tämmöinen hygieniaa ja tartuntatautia käsittelevä osio tuossa muutaman sivun mittainen. Ja myös tosiaan niin kuin siivousohjeita ja samoin miten näitä moniresistenttejä pöpöjä voidaan niiden leviämistä tavallaan torjua, ja se on ihan linjassa näiden kansallisten ohjeiden kanssa, mutta huomion arvosta on, että näitä uusia lakivelvoitteita tässä ei ole tavallaan tuotu millään lailla julki, eli tämä tullaan nyt sitten, mä oon ottanut yhteyttä tekijöihin, ja tämä tullaan siltä osin päivittämään, ja mä itse kyllä toivoisin, että näitä asioita, mitä mä tässä esityksessä toin julki, niin tullaan tavallaan sinne kirjaamaan. Samoin kuin se tavallaan, että toimintayksiköissä olisi tämmöinen infektioyhteyshenkilö, henkilö, jonka kanssa sitten nämä sairaanhoitopiirien kuntayhtymät tai maakuntien infektiotiimit voisivat tavallaan olla yhteydessä, jota he voisivat kouluttaa, ja näillä yhteyshenkilöillä olisi varahenkilöt, ja niiden toiminnalla olisi sitten tämän toimintayksikön johtajan tuki. Että tämmöistä me tavallaan niin kuin toivottaisiin, että se niin kuin mahdollistaisi tämän nykylain velvoitteiden niin kuin asianmukaisen toteutumisen, että muuten mun mielestä tämä ei tule kyllä onnistumaan, että tämä oikeastaan tässä. Kiitos. Kiitoksia, Outi.